kotinsa pötköllään, vaan rosvot ovat työssä. Kun pakko on, niin siepataan, ei tarpeetonta milloinkaan. Hei! Henselit, selkähän, näsäkät, kourahan, Kasper ja Jesper ja Joonathan. Lämpimikseen. Jos Turkin sieppaa haittaa te, ei tuo kun muu jää sikseen. On oiva kauppa tuolla päin, se oitis tarpeet täyttää näin. Vaan muuten vie hiukkaakin, hiukkaakin niukemman, Kasper ja Jesper ja Joonatan. Prinsessa ruusulinnassa, linnassa, linnassa, prinsessa. Kerran pieni paha noita känkkäränkkä nimeltään. Se huvittelee syömällä rusinoita ja iskemällä kepillään. Se on niin pieni, että aikuiset ei pysty sitä näkemään. Mutta lasten luokse se mielellään tulee kyläilemään. Jos känkkäränkkä tulee iltaisin, ei lapset pysty nukkumaan. Koska nukkumatti pelkää känkkäränkkää ihan tosissaan. Kun känkkäränkkä tulee ruokapöytään, se mussuttaa rusinoitaan. Ja ruuan se saa lasten suussa pahalta maistumaan. Kyllä, kyllä sä voi käydä känkkäränkkä. Onhan se kiva, että lapsilla on oma vänkkärä säärinen noita. Mutta älä tule liian usein känkkäränkkä, tule vain kerran viikossa. Kun sä pistät kaiken ihan länkkä-länkkä, niin äiti syyttää ipanoita. Piidakoissa Afrikan kuulee laulun lupsakan. Taika taika du, taika du, taika taika du, taika du. Kaikki pienet apinat, papukaijat kirjaavat laulaa. Taika du, taika du, taika taika du, taika du. Mitä laulun oudot sanat oikein tarkoittaa? Salaisuus se suuri on, ei siitä selvää saa. Rakkautta ilmentää varmaankin vain sanat nää.